Käydään heti katsomassa, mitä sieltä sinun pakastimestasi löytyy. Heippa! Se lienee erinomainen ratkaisu. Ennätystehtaan seuraava vieras pitää kynttilöistä, mutta aivan eri tavalla, mihin me olemme tottuneet. Ja muistakaa nyt, hyvä kotikatsomo, sitten, tätä ette saa koskaan testata kotona. Mutta tervetuloa Ennätystehtaalle John Parta! Morjesta, sieltä saapuu tehtaalle jykevä hahmo. Ja täällä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin ollaan katettu nyt vähän tämmönen erikoinen kynttiläillallinen. Siinä on 5 kappaletta tuikkuja ja ihan siis nyt aiot ihan aidosti siis ottaa suuhus tämän steariin. Kyllä. Miten sun suupielet nyt ja suu kestää tämmöstä? Kyllä niin paljon kuumaa kestää, että mutta ei se tietenkään hauskalta tunnu, mutta niin. Mutta lupaat, että kestää. Kestää. Kato, kun tässä on semmonenkin vaara olemassa, kato, että jos joudutaan sellaiseen tilanteeseen, että joudutaan esimerkiksi elvyttämään, niin olisi se aika sensaatiomaisen näköistä, että mä joutuisin elvyttämään sua tässä. No niin, kuulepas, oletko valmiina? No valmiina. Ja sitten vain mä annan tästä käskyn ja sen jälkeen otetaan aikaa ja se päättyy siis siihen, kun sylkäiset stearidit siihen kulhoon. Kyllä. Seuraavaksi siis Ennätystehtaassa vietetään hieman tavallisuudesta poikkeavaa kynttilän päivää, mutta vielä kerran, hyvä kotikatsomo, ei koskaan, missään olosuhteissa annetaan ainoastaan John Varttana tehdä tämä. Ja valmiina, nyt! Sanon minäkin. Pyyhkäsepä nyt kuule vähän suupieliä. 28.67 on tarkka aika ja täytyy tunnustaa ihan itselläkin, että pikkusen niin sellaiset kylmät väreet meni. Mitkäs väreet sulla meni? Otas mä katon. Mitkäs väreet sulla meni? Ai, aika lämpimät. Ei mennyt kylmät väreet. No jos mä vielä esitän tämmöisen avarakatseisen kysymyksen sulle, kun uusi vuosi on alkanut, niin jos nyt tässä on vaihtoehtona kynttiläillallinen daamin kanssa tai kynttiläillallinen tämän kanssa, niin kumman valitset? No, mulla on niin hyvä daami, että kyllä mä Katin valitsen. Ihan loistavaa. Tämä oli loistava valinta, mutta onneksi olkoon uudesta Suomen-ennätyksestä, John. Kiitos. Tämä päättyy tähän ja viimeisen kerran haluan sanoa, älkää tehkö tätä koskaan kotona. Seuraavaksi Ennätystehtaan areenaan pyhitetty jenglöörauksen jalolle taidolle. Tervetuloa tehtaalle Lauri Koskinen.